Hei kaikille, se olisi Jusu täällä taas. Tänään me availlaan taas teidän meemejä. Tosi hemmetin siistiä. Koitetaan, että jos tänään ei lähtisi mainokset, että edellisestä videosta lähti mainokset, kun siinä joku Jonne vetää jotain turpaan. Meit silloin ensi viikolla synttärit, täytän 21, niin sit tulee salee synttäristriimiä ja tulee laivailuvideota, niin kansii tilata, että et missaa niitä. Sua harmittaisi, jos sä et näe niitä heti, kun ne tulee. Okei? Joten tosiaan, jos te haluatte seuraavalle videolle, tässä on mun Snapchatti, löytyy kanssa tuolta deskistä, ja mä ilmoitan sitten, kun kuuluu lähettää meemejä. Älkää vaan lähettäkö mulle niitä meemejä, tai no mulle voi lähettää meemejä Snapissa, mutta ne ei sit pääse videolle, mä vaan katon ne ja sitten en vastaa mitään. Anyways, lähdetään tästä näin käymään näitä läpi. Miten sä tää nukut? Marko! Marko on vähän väsynyt poika. Kylmä. Marko! Oikeastaan, ootteks nähnyt tästä sen versio, missä sille Hitlerille näyttää tää ja noit skeittitemppuja? Se on hyvä kuva. Se on hyvä, että vittu on fingerskeitit hallussa. Lainatkaa, ketä pystyy lainaamaan mulle rahaa? Mä annan mun netsitunnukset mun pankkikortin. Ja kaikki nuo tiikot, sinne tulee 4 kuukauden rahat. Sinne tulee yli 2500 euroa rahaa. Saatte kaikki pitää, kun lainatte mulle rahaa. Ihan hyvä tarjous. 4 kuukauden rahat on 2500, toi on mielenkiintoista. Mistä tulee neljässä kuukaudessa ton verran rahaa? Että, haluatko sä ostaa tuon maailman pisimmän denssitornin ja nauttii sen sun esirahassa alla? Haluatko? Vitu hyvät ripulit Thanokselta. Mä annan 5/5. Miettikää, että jollain sykkii tollekin vitun paskantamisäänelle. Rip Deatanexa muuten. Siinä on vittu. China kuolee. Siis miettikää, kun olisitte tunnettu ikuisesti Deatanexana, niin kuin Alisa tunnetaan ikuisesti Jusun tyttöystävänä ja Arsi on kans Jusun kaveri. Miettikää siis, kuin vituttais olla vaan, joo, ai sä oot se Jusun kaveri, joo, kaikki tietää sut vittu Jusun kaverina, sä oot semmonen sivuhenkilö vaan. Tonkin mä oon nähnyt jo. Missä on Chief Keef? Missä on Chief Keef faktat oikeesti? Ne puuttuu. Arvoisa asiakas, jos ne vitun ostoskärryt ei palaudu sinne häkkyrään, mistä ne otat, niin vittu poltan sun autos. Saatana nälykääpiö. PS Kauppias hoitaa homman. Kansanedustaja Mikko Kärnä ehdottaa Sanna Marinin ampumista. No siis joo. Kimmo Kuu, vittu mä... Siis Jonnet ei muista. Jonnet ei muista Kimmo Kuu. Vittu se oli bängeri. Se oli oikeesti. Mitähän se meni joku? Kimmo Kuu! Wuhuu! Kimmo Kuu, wuhuu, jahuu. Ja kuuhun taas matkataan ja siellä paljon mun rokseja poltellaan. Jou. Työnnettävä mikroaaltouuni. Mut kysymys kuuluu. Saako se virtansa tosta ruohonleikkurista? Koska jos sä saat sen jotenkin silleen, sen mikroaaltouunin kiinni ruohonleikkuriin silleen, että se on niinku kannettava, niin joku varmasti ostaiskin se, jos sä pystyt niinku käyttämään sitä tosta ruohonleikkurista. Pistän sinut taskuun. Hän on taskussa nyt. Hänet on laitettu taskuun. Paskasta ei saa tehtyä timanttia, koska se on eri niinku materiaalia, mutta paskaa voi kiillottaa. Ja paskasta voi saada hienon kiiltävän paskan. Kiitos tästä, Matti. Fyken kokeen jälkeisellä Rösnil. Tää on jäänyt elämään, tää on ihan vitu hyvä. Kukahan toi tos kuvassa on? Niinku, toi on vitun boss-ukko oikeesti. Joo. Suomalaista kissailua vaan. Ymmärtäisipä tän jutun vittu. Suomalaista kissailua. Kahvia. Meitsi joka aamu. Vittu mä rakastan narkata kahvia. Every day when I walk down the street and they just taught me like this and it's making me crazy. Stop it! Jonnet ei muista Mr. Darkness 666. Se oli hyvä. Ja muita liifihahmoja kuten Dogfucker ja sitten oli I play Pokemon Go every day ja mitähän vittua noita nyt sit oli? Joey Burger! Joey Burger, totta! Tiedät, ootteks te miettinyt, se oli
Twitch-tottien niin kuin edelläkävijä. Se oli eka nainen tyyliin maailman historiassa, joka twerkkasi joka kerta, kun se sai kilkämin. Ja sitten jättekö, silloin oli se ihme, mihin kirjoitetaan donaukset, niin sitten se niin kuin kääntyi ympäri ja pyllisti ja kirjoitti sinne sen nimet. Ja sitten se piti niitä vitun hot tubi-striimejä. Se oli niin kuin aikansa edelläkävijä. Jonnet ei muista. Mun mielestä noin Amerikan presidentit on hyviä sketsihahmoja. Mä tykkäsin Trumpista, sieltä tuli hyvät jutut. Ja sitten nyt niillä on se vitun Biden, joka ei varmaan edes tiedä, että se on presidentti. Polkupyörän luvaton käyttöönotto Lahti. Noin on käynyt Lahes pari kertaa. Ei, Andrew Tate on saanut elinikäisen porttikiellon Ramon pizzakeva Brounaslavintoraan Nummelassa. Ei! Mitä se mies tekee nyt? Missä se ees syö? Mitä helvettiä? Oliks toi keskiverto saabiukko? Vitun kalju, mutta iso muna. Ei vittu, tiedättekö mitä? Mulla meni terskaan sitä tulista silikastiketta. No mitä sä sitä sitten? Mä lupsuttelin sen silikastikkeen syömisen jälkeen. Ai saatana! Ahjoa terskassa. Toi on paha virhe. Mä en oo onneksi tehnyt tota virhettä, mutta toi on paha. Toi on tosi paha. Tos voi käydä huonosti. Voi olla ikävää. Toi on aika homo. Toi on aika homo. Tätäkö ne, siis mä en tiedä mikä juttu, mut Intissä vaan homoillaan. Sieltä tulee aina tommosia homojuttuja, kaikki homot on Intissä. Apple esittelee uudet hymiöt kehitysvammaiselle. Yes! Vihdoin minä saan omat emojini. Woo! Let's fucking go, kaikki Jusu-katsojat saa omat emojit. Tää on ihan mahtavaa. Poliisit löysi mun seksiluolan. Toi on paha, mut Pasi kyllä vaikuttaa semmoselta ihmiseltä, mikä ei mitään luolia kauheesti tarvitse. Pääsispä Pasi Viherahon luo kahville, tai Upin luo kahville, pitää semmosen tosi syvällisen haastattelu. Hei Upi, tykkäätkö anime-pinistä? Toistamme puhtaita, löysiä munia käytettimme suussa. Kiitos. Otin röllikoheltajalta velaksi piriä ja nyt alkaa homma jo loistaa. Voi olla, että en kerkeä maksamaan takaisin. On sen verran hyvää meininki nyt päällä. Nyt minä lähden rähjäämään sille Tiina-tontolle. Ei perkele, kakka rupea minulle vittuilemaan. Average lahtilainen. Jou, kolmen kimpaa yhteen pimpaa. No niin, ihmettelet varmaan miksi tulin tuolta. Tulin kysymään vittu velkoja. Sinä olet velkaa ja rahat pöytään nyt, saatana. Toi on paha. Mitä silmäni näkevätkään? Onko se Paulin pelivideot, joka on lähettänyt meille meemejä? Mä oon pahoillani, mä en kato. Mä oon nähnyt tän vitun pingviinitaustan, okei? Okay. Mä oon nähnyt tän vitun pingviinitaustan, mä en tiedä mitä se tarkoittaa. Mä tiedän toi, okei, okay, toi pingviinijuttu, eikö se oo se Kiinan se vitun viestisovellus, sen ikoni? Mä en tiedä mitä tää tarkoittaa, Pauli, mä oon pahoillani, mut siinä on Niilo ja Onni ja anime-tyttöjä, niin mä annan 5/5 tälle meemille. Aa, siinä on semmonen, varmaan on tosi kaunis nainen tämä, Nea Keri. Nyt alkaa supu vaikuttaa viimein. Me ollaan... Ei alkaa vittu. Ei vitun. Nyt ollaan panemassa Veetin kanssa. Rappu käytämässä. Postakaa kommentteihin, mikä on oudoin paikka, missä olette pannu. Mä sanon kerrostalon häkkivarasto tai Landtrekkien vessa. Mutsiskaa, by the way. Ai mutsis on kuollut. No sitten. Kyllä niitä ruumiitakin voi panna. Nyt loppuu nauha kesken. 5 sekuntia. No niin nyt. Alas, ylös, alas, ylös, alas, ylös. Näin ne videot synkataan, pojat. Näin ne videot synkataan. Näytä munaa! Jaha. Siellä on vittu skinwalkereit menossa. Vittu et vituttaa aina kun tulee vittu skinwalkerit vastaan.
Vittu, siitä lähti paha ääni, mitä helvettiä. Sinä kasvat kaunaisissa, minä asun superupea nakkitalo. Me emme ole samanlaisia. Onko se vittu Snoop D.O.G.G.? Onko se vittu Snoop D.O.G.G.? Mä muutan tähän kaupunkiin ensi vuonna. Toi on paha. Toi on paha. Menikö tää rikki? Harjavalta, sieltä tulee äijä, se kysyy sulta, mikä on sun lempimonsterimaku ja tykkääkö pupuista? Kansi varoo. En olisi uskonut, että meikänäkin tulee tätäkin, tätä päivää näkemään, että meikänäisen sähköhinta on 55 wattia kilowattitunnilta ja 52 wattia yöllä. Niin en olisi tullut tätä päivää näkeväni. 50 kilowattia wattilta. Selvä! Monet saattaa kelaa, että niillä on tyhmä, mutta niillä oikeesti polkee sähköpyörällä sähköä. Ja siksi se laskee noi vateissa noi sähköhinnat. Se saa sähköä, kun se tekee itse sähköä. Ympäristöystävällistä Niilo 22 sähköä. Nistipata maitosuklaa. Miettikää, kun siellä on makaryllin palasia seassa. Ai että! Meitsi vittu. Parturiin kun 100K kannattaa tilaa se kanava. Jou! Jou! Vittu, että oli freshin näköinen koira oikeesti. Lapset pyörittävät järjestäytynyttä huumekauppaa Espoossa. Sitten yksityisiä elinkeinonharjoittajia. Espoossa ymmärretään jo nuoresta lähtien työn ja yrittäjyyden merkitys. Epäironisesti huumedealerit ymmärtää enemmän yrityksen pyörittämisestä kuin monet lukion opettajat. Meidän kaupassa saa kiusata. Menkää S-Markettiin, jos haluatte kiusaa jotain. K-Marketissa vittu nolla toleranssi. Mutta S-Marketissa saa sanoo antisemittisiä juttuja. Suomessa voi ostaa huumeita käyttäensä parissa tunnissa. Mistä? Miettikää, jos huumeplugit lopettais myymisen 9:00. Sun mut siis lähtee tonne pakettiautoon mun kanssa, tai teille muille käy huonosti. Apua. Toi äijä vittu vie sun mut siis pakettiautoon, paitsi et ei se jaksa kantaa sitä. Oho! Vitussa! Tosta se ei enää se. Se on vitun tyhmä. Mitä vittua? Broidi kävi vetään vähän offroadia vaan. Se oli tarkkaan harkittu stuntti. Holy fuck! I'm coming! Lois! Lois! Näittekö jakson, missä Louis oli huora? Louis Griffin on huora. Tässä oli kaikki meemit tällä kertaa. Tosiaan, tykkää jos tykkäsit ja tilaa, jos tila tututtaa, niin 100K täyteen ja silleen speedrun 100 000. Joo, ennen mun synttereitä speedrun 100 000 on maanantaina 12.12. Ja mä sit oletan, että mä saan Nintendo eShop-rahaa synttärilahjaksi. Kiitos.